Ei vittu, kattokaa nyt tätä blogia. Ei jumala. Minä makeekaan raidausta. Oles kukaan mukaan? Oles kukaan mukaan? Spurdos världens bröd, tää on Nellis World. Sä tytty huoraat, sanon sulle suoraan. Kuvis heruttaa ja Photoshopil korjaa. Tää tyttö taitaa kaivaa oma hautaa. Yhdessä pannaan huoraa turpaan. Spurdos världens bröd, tää on Nellis World. Sä tytty huoraat, sanon sulle suoraan. Kuvis heruttaa ja Photoshopil korjaa. Tää tyttö taitaa kaivaa oma hautaa. Herutaan haluan lisää huomiota, sitä en aivo tarpeeksi saada. Sitä saa tilataan, Jehovat ovelle pilaillaan ja tehdään susta meemi. Voi vois, välittää, kiinnostaa teidän jutut. Spurdos världens bröd, tää on Nellis World. Sä tytty huoraat, sanon sulle suoraan. Kuvis heruttaa ja Photoshopil korjaa. Tää tyttö taitaa kaivaa oma hautaa. Yhdessä pannaan huoraa turpaan. Yhdessä pannaan huoraa turpaan. Yhdessä pannaan huoraa turpaan. Yhdessä pannaan huoraa turpaan. Tätä en mä kesken tulisi jättämään. Yli lauta mä tästä tunnin sytämään. Ei oo valmis hän vieläkään luovuttamaan, vaan pyytää avuksi KRP:n poppaa. Voi vois, välittää, kiinnostaa teidän jutut. Voi vois, välittää, kiinnostaa teidän jutut. Yhdessä pannaan huoraa turpaan. Yhdessä pannaan huoraa turpaan. Yhdessä pannaan huoraa turpaan. Yhdessä pannaan huoraa turpaan. Spurdos världens bröd, tää on Nellis World. Sä tytty huoraat, sanon sulle suoraan. Kuvis heruttaa ja Photoshopil korjaa. Tää tyttö taitaa kaivaa oma hautaa. Spurdos världens bröd, tää on Nellis World. Sä tytty huoraat, sanon sulle suoraan. Kuvis heruttaa ja Photoshopil korjaa. Tää tyttö taitaa kaivaa oma hautaa. Yhdessä pannaan huoraa turpaan. Yhdessä pannaan huoraa turpaan. Yhdessä pannaan huoraa turpaan. Yhdessä pannaan huoraa turpaan. Mä menin siis niin kyttikselle huomen. Suovatkohan ainakin hyvät naulut. Sä pidä sä se turpas kiinni. Ei vittu, kattokaa nyt tätä blogia. Ei jumala. Minä makeekaan raidausta. Oles kukaan mukaan? Oles kukaan mukaan? Spurdos världens bröd, tää on Nellis World. Sä tytty huoraat, sanon sulle suoraan. Kuvis heruttaa ja Photoshopil korjaa. Tää tyttö taitaa kaivaa oma hautaa. Yhdessä pannaan huoraa turpaan. Spurdos världens bröd, tää on Nellis World. Sä tytty huoraat, sanon sulle suoraan. Kuvis heruttaa ja Photoshopil korjaa. Tää tyttö taitaa kaivaa oma hautaa. Herutaan haluan lisää huomiota, sitä en aivo tarpeeksi saada. Sitä saa tilataan, Jehovat ovelle pilaillaan ja tehdään susta meemi. Voi vois, välittää, kiinnostaa teidän jutut. Spurdos världens bröd, tää on Nellis World. Sä tytty huoraat, sanon sulle suoraan. Kuvis heruttaa ja Photoshopil korjaa. Tää tyttö taitaa kaivaa oma hautaa. Yhdessä pannaan huoraa turpaan. Yhdessä pannaan huoraa turpaan. Yhdessä pannaan huoraa turpaan. Yhdessä pannaan huoraa turpaan. Tätä en mä kesken tulisi jättämään. Yli lauta mä tästä tunnin sytämään. Ei oo
valmis hän vieläkään luovuttamaan, vaan pyytää avuksi KRP:n poppaa. Voi vois, vähintään, kiinnostaa teidän jutut. Voi vois, vähintään, kiinnostaa teidän jutut. Yhdessä pannaan nuoraa turpaat. Yhdessä pannaan nuoraa turpaat. Yhdessä pannaan nuoraa turpaat. Yhdessä pannaan nuoraa turpaat. Spurdus Värdesbrö, tää on Nellis World. Sä tytty huoraat, sanon sulle suoraan. Kuvis heruttaa ja Photoshopil korjaa. Tää tyttö taidaa kaivaa oma hautaa. Spurdus Värdesbrö, tää on Nellis World. Sä tytty huoraat, sanon sulle suoraan. Kuvis heruttaa ja Photoshopil korjaa. Tää tyttö taidaa kaivaa oma hautaa. Yhdessä pannaan nuoraa turpaat. Yhdessä pannaan nuoraa turpaat. Yhdessä pannaan nuoraa turpaat. Yhdessä pannaan nuoraa turpaat. Mä menin siis niin kyttikselle huomen. Oo, suovatkohan ainakin hyvät naut. No pidä sä se turpas kiinni. Ei vittu, kattokaa nyt tätä blogia. Ei jumala. Minä Magneenkaan raidaan. Oles kukaan mukaan? Spurdus Värdesbrö, tää on Nellis World. Sä tytty huoraat, sanon sulle suoraan. Kuvis heruttaa ja Photoshopil korjaa. Tää tyttö taitaa kaivaa oma hautaa. Yhdessä pannaan nuoraa turpaat. Spurdus Värdesbrö, tää on Nellis World. Sä tytty huoraat, sanon sulle suoraan. Kuvis heruttaa ja Photoshopil korjaa. Tää tyttö taidaa kaivaa oma hautaa. Herutaan haluan lisää huomiota. Sitä en aivo tarpeeksi saada. Sitä saa tilataan Jehovat ovelle.